Tervehdys. Olisiko yleisurheilukauden huipentuma Suomi-Ruotsi pitänyt sittenkin järjestää 2 viikkoa myöhemmin vasta ensi viikonloppuna? Nimittäin nythän Ruotsin yleisurheilumaajoukkue lensi koronakuplassa Tampereen ratinaan viikko sitten. Ja taisi joku ruotsalainen käydä juoksia yön yli Tukholmassa nukkumassa ja tuli sitten sunnuntaina takaisin. Nimittäin nythän, kun hallitus siirteli maalipuita ja muutteli koronasääntöjä, niin ensi viikonloppuna ratinaan saisivat matkustaa täysin vapaasti ilman karanteenia myös ruotsalaiset kannattajat. No sinänsä tämä maalipuiden siirto 8-25 on varmasti ymmärrettävää, koska näillä vanhoilla säännöillä kohta Suomeen ei olisi oikeastaan voinut matkustaa juuri muut kuin paavi. Nimittäin Vatikaanissa ei kai vieläkään ole koronaa. Ja oletteko muuten panneet merkille, että siinä viivan alla kärkkyy vihreiden maiden listalle Valko-Venäjä, toinen V-alkuinen maa. Keskusta sai odotetusti viime viikonloppuna valituksi puheenjohtajakseen Annika Saarikon ja se on välittömästi vaikuttanut poliittiseen ilmapiiriin, nimittäin esimerkiksi Yleisradion puheenjohtajapaneelissa olivat näyttävästi edustettuna heti sekä Varsinais-Suomi että Perussuomi. Ja kun Saarikko ilmestyi viisikkoon, niin välittömästi palasivat myös sosiaalisen median viisikkovitsit. Vai muistaako joku nähneensä yhtään viisikkovitsiä missään sosiaalisessa mediassa sinä aikana, kun Matti Vanhanen istui kuitenkin 3 kuukautta viisikon jäsenenä? No nyt, ensi viikolla alkuviikosta Vanhasella on edessään ensimmäinen budjettiriihi esittelevänä valtiovarainministerinä ja tässä muutamia tärppejä, mitä kannattaa seurata. Ensinnäkin tietysti työllisyystoimet, eläkeputken poisto, joka Vanhasen mukaan on varmuudella esillä. Ja sitten pitäisi tietysti keksiä ne kuopat, jotka budjettiesityksestä vielä puuttuvat, mistä löytää 300 miljoonaa Veikkauksen koronan takia saamatta jääneitä tuottoja kansalaisjärjestöille. Ja ihan sumussa on sekin vielä, jonkun pitäisi pystyä arvioimaan, miten paljon kunnat tarvitsevat koronan vuoksi ensi vuonna valtion apua. Ei siis ihme, että pääministeri Sanna Marin on varannut 3 päivää budjettiriiheen. Tässä joku vuosi takaperin saatettiin selvitä ihan yhdelläkin, kun asiat olivat siinä mallissa, että ne oli hyvin valmisteltu, mutta jos tämän matkustusrajoituksen purkamisen kanssa meni aika pitkälle iltaan ja yöhönkin, niin aika vaikea kuvitella, että budjettiriihestä nyt ihan vaan kättä heiluttelemalla tällä kertaa pääsisi. Koronasta puheen ollen molemmat iltapäivälehdet yllättivät viime maanantaina ja julistivat lööpeissään, että ei mitään toista aaltoa ehkä ole tulossakaan. No, tästä pelästyneenä se toinen iltapäivälehdistä pelästyi varmaan siis omaa lööppiäänkin ja pari päivää myöhemmin kertoi, että kyllä se maailmanloppu sieltä kuitenkin tulee. Jos ei nyt viikon päästä, niin viimeistään 2 viikon kuluttua sitä odotellessa. Ja tämän viikon covidioottipalkinto se menee KHL-seuran Efteimi Knižnekamskille, joka käväisi Helsingissä häviämässä Jokereille 6-0. Lensi sen jälkeen Riikaan ja Riiassa joukkue testattiin ja sieltä paljastui 7 koronatapausta. No mistä se palkinto tulee? No se tulee tietysti siitä, että jos Efteimi Knižnekamsk olisi luovuttanut tuon ottelun, niin se olisi hävinnyt vain 5-0. Mutta maailmassa on nyt jo yli 20 miljoonaa koronasta toipunutta ja meillä täällä Suomessakin 7 500 siis. Pysykää turvassa.